Itse asiassa mä en usko siihen, että jos tutkitaan politiikkaa tai tutkitaan konflikteja, mä en usko siihen, että konflikteja voidaan katsella niin kuin jotain patsasta voitaisiin katsella. Että sitä voitaisiin katsella niin kuin sellaisena kuin se on. Tavallaan konflikti ja politiikka, se on elämää ja sitä on jollain tavalla elettävä, jotta se nähdään, mitä se oikeasti on. Et ihmisenä tietysti mä en voi seurata niitä konflikteja, sitä kärsimystä ilman, että mulla on semmoinen ajatus, että ei, jotain täytyisi tehdä, että tämä saataisiin muutettua paremmaksi. Ja sitten toisaalta se mun tieteellinen rooli ja koulutus. Että siis yliopistokoulutus kuuluu tutkijan työhön. Ja meillä on tosissaan useammassa paikassa koulutusohjelmia, joissa yliopistokoulutukseen otetaan mukaan konfliktin keskeisiä osapuolia. Ja silloin mä puhun tosissaan ei pelkästään jonkun kahden ryhmän jäseniä, vaan niiden johtajia, niitä keskeisiä taistelijoita.